alcohol. Mä en ihan hirveästi tykkää tästä Unstableista. Joo, vähän ärsyttää. Oho, vielä vähemmän kyllä tästä twistauksesta. Tos vaan kompottaa. Miks tää heiluu näin paljon? Saanko kysyä? Jos me voitat tää, niin laitetaan se seuraava, se hardi. Se ei varmaan heilu tälle. Mä kuolen kot. Mä en saa vittu yhtään pitkiä. Mä oon saanut yhden pitkään tässä koko paska-aikatyyli. Best. No, on ollut vähän kyllä huolta. Sitä kuseen täällä vitu paskapilluun koko ajan. Kohta on lakko kyllä tulossa. Nyt. Ai, sori. Mä en tiedä mitä tää tehdään. Mä en tajunnut, että se on mun vuoro. Heti kun sä olet paikan, niin rämpytä vaan, mitä mä teen. Oho. Tolleen niinku viimeisillä. Sori, Keko! Sori! Se on kyllä vähän huonoja paloja. Jollain räjähti siellä. Mitä vittus mulla on tommonen leijuva paska? Onneksi. Oh.
Oho. Ruso, sulla maaginen pala. Tai 22. 16. Ui. Ei se kuollut. Varmaan tappaa itse. Mä ehtin just laittaa palaa. Joten mitä? No täytyy sanoa, että mä vähän sabotoin sun peliä. No nyt. Sen tää oliks sinä. Mitä vittuja vaan? Mitä? Se harfilas mut yhden palan. Skeeri. Persi meni vittuun. Mitä? Oho. Onks sä vittu tohon se yks pala vittu pasko mua ihan vitusti? Ei, mä en saa seuraavaa kaksi riviä. Ne se ei kuollu mukaan. Se meni vitusti toi yli. No. Vaan satattiin tää. Oh yeah, good job guys, good job. Se oli kyllä vaan ite paskanut perseeseensä. Ei, hiljaa. Joo, tää oli vaan yksi hyökkäys. No niin nyt, voitetaan tää vitu paska. Tää vaan speedrunaa vitu speedisti. Voit se speedrunaa meidät. Tähän vitu hidas. Tää ei tees mitään. Tää vauhti. On kuusi. Ok, never mind. Oi vittu, mä vaikka se rämpytin. Miks mä rämpytin? Kestää tää speed mode. Ihan vitu pitkään. Twista on nyt kullissa.
Koko... Oho. Me tarvitaan yksi rivi, tai kaksi rivi. Ai, pitkä olisi. Mä olin just viemässä mun pitkä se. Hei, voittiks me? Ei. Miksi se mun kuollu? Kun on cheateri. Oliko tää varmasti se? Maniac, joo. Wicked crazy. Wicked crazy. Mä en tiedä, mistä sä puhut. Paska ei suostunut menee tonne. Voi vittu, mulla tuli misklikki. Kuoleks mä tän takia? Villu. Mä lirahti nyt. Okay. Hyvä. 22 pitkää putkea oli just sinne mä tarvitsen selviäkseen. Tarvitsin 2 pitkää putkea. Se on ihan pitkä putke. Vai paska sai paskaa perseeseen. Mä voin liikuttaa. Vaikka persekusi. Mitä vittua? Tuo yksi vitun paskakusi mut kokonaan. Ei vittu. Ei, mene nyt sinne. Pitkää olisi tarvit. Oi, kiitos. Mitä? Ei vittu, mä vittu kusin omaan pelini, voi vittu perse. Mä en kyllä tiedä voitaks mitään, kun mun menee vähän heikosti täällä. Ai vittu, ai, oi, No mitä vittua? No mitä mun pitäis nyt vittu tehdä tässä saatana? Tää repii vaan vittu sun pillust 10 pitkään. Voi saatana. Ei mä koen. Ai, lakko ei lähellä. Fuck! Skorpio vitu ässi. Ok, mennään siihen seuraavaksi. Toi liikkuu vitusti, se häiritsee mua saatanasta. Toi vittu pähkipekstasta.